Hyvää huomenta. Tänään on lauantai 17. päivä elokuuta. Varhainen aamu. Sain hetki sitten puhelun Puolasta. Mä ensin ajattelin, kun huomasin, että ei ole suomalainen liittymä jostain syystä, että en vastaa, mutta vastasin. Siellä puhuttiin suomen kieltä, huonoa suomen kieltä, mutta sitten vaihdettiin englanniksi. Tämä kyseinen nainen on ukrainalainen. Hän oli kotimatkalla Ukrainasta, jossa oli ollut sotilashautajaisissa lähisukulaisen, ei kertonut sen tarkemmin, ei kertonut mitään paikkoja, ei mitään muutakaan, oli hyvin varovainen. Hän halusi soittaa mulle, koska oli katsonut mun muutaman päivän takaisen filmi, jossa hyvin pinnallisesti käsittelin tätä Ukrainan kampanjaa Venäjän alueelle siellä Sumin kaupungin itäpuolella. Hän kertoi keskustelleensa monen sotilaan kanssa, jopa joidenkin upseereiden kanssa, ja siellä on mielenkiintoinen käsitys leviämässä tästä kampanjasta. Ja sitten eräs toinen asia, joka oli mulle uutinen. Mutta se on asia, että ukrainalaisilla sotilailla ei ole ensinnäkään kovin suurta motivaatiota taistella Venäjän alueella. Se on hänen mukaansa huono asia tietysti, mutta hän kertoi mielenkiintoisia uutisia, joita sotilaat olivat kertoneet. He nimittäin kertoivat, että Venäjä aivan selkeästi ohjailee tätä hyökkäystä päästämällä joissain kohdissa ukrainalaiset joukot joissain kohdin etenemään, kuluttamaan joukkoja. Hän sanoi, että tässä tulee mieleen aivan sieltä mongoliajoista, jotka hyökkäsivät laajalle Venäjänmaalle. Tulee mieleen sitten heti seuraavaksi Napoleonin sotaretki Moskovan porteille ja tietysti sitten seuraavana Hitlerin sotaretki Moskovan porteille. Hän kertoi, on muuten akateeminen tutkinto yhteiskuntatieteissä hänellä, niin hän kertoi, että tässä on hyvin samanlaisia elementtejä olemassa, tietysti pienemmässä mittakaavassa, mutta kuitenkin niin, että esimerkiksi tätä poltetun maan taktiikkaa venäläiset eivät ole ainakaan toistaiseksi vielä käyttäneet. Siellä on kuulemma jopa sillat ja muut jätetty ehjiksi, kun on vetäydytty ja siviiliväestöä on evakuoitu. Sitten oli toinen asia, mikä on hänen arveluaan, mistä oli ollut keskustelua, että Ukraina haluaisi mahdollisuuden sotilaspolitiikkaa, joka perustuu hammas hampaasta, silmä silmästä lähinnä suurkaupunkien suhteen. Nythän Venäjä pommittaa säännöllisesti ukrainalaisia suurkaupunkeja ja tässä yhteydessä Ukrainalla olisi halu myös iskeä esimerkiksi Moskovaan tai sitten juuri Kurskiin, jos Venäjä tekee saman. Sillä ei varsinaisesti ole isompaa kykyä siihen tällä hetkellä, mutta tämä kyseinen henkilö arveli, että Ukrainalla olisi kykyä hyvin pian vuoden sisään jopa tämmöiseen pieneen taktiseen ydinaseeseen.
kuten kaikki muistetaan, niin vuoden 1991 sopimuksessahan sovittiin, että ydinaseet siirretään pois Ukrainan alueelta Venäjälle. Ja niin myös tapahtui, mutta kyllä sitä ydinaseosaamista Ukrainasta edelleen löytyy, näinhän mulle kertoi. Tämä oli mielenkiintoinen uutinen ja kiitos, että katselitte ja katselette näitä klippejä. Mielenkiinnollahan me nyt täällä Suomessakin seuraamme, että miten tämän Ukrainan puolustussotaan liittyvän hyökkäyksen kanssa käy. Toivotaan tietysti parasta ja toivotaan, että ei käy niin, että ne todella sinne ne joukot ohjataan oikein ja sitten sivustoilta isketään ja tuhotaan. Sitähän me emme toivo. Toinen mielenkiintoinen asia on tämän päivän uutinen Ilta-Sanomissa, joka koskee Carunaa. Caruna on ottanut nyt kiristyspolitiikan. Energiavirastohan hieman ohjailee näitä siirtoyhtiöiden, joita on kaiken kaikkiaan pienet lukien yli 70, onko niitä 77, tietysti kaksi isompaa yli muiden, niin ohjailee näiden tuottoja ja nämä energiasiirtoyhtiöt ovat lehden mukaan hyvin närkästyneitä tästä, että he eivät voi ottaa sellaisia hintoja nousevalla trendillä kuin haluavat. Ja näin myös sitten tapahtuu, että jossain määrin näitä on rajoitettu, onko se nyt rajoitettu 8% vuositasolla nämä nousut, mutta se ei näille energiayhtiöille riitä. Ja niinpä Caruna on lähtenyt tämmöiselle kiristyslinjalle, että jos tuolla Varsinais-Suomessa esimerkiksi tilaa uuden sähköliittymän, niin sen voi vasta saada pahimmoillaan siellä vuoden päässä. On otettu ihan tämmöinen selkeä politiikka tähän, että halutaan näpäyttää energiavirastoa siitä, että kun te ette anna meidän rahastaa sitä, mitä me haluamme, niin mekin toimimme sitten oman tahtomme mukaan hieman hitaammin. Tämä on kyllä törkeetä, mutta toisaalta sitten raha toimii näin äärimmilleen vietynä. Raha kiristää ja ottaa niskalenkki. Hyvää päivää kaikille teille.